tai TS-kanavalla. Hanska on ihan vitun kujalla. No niin. Tässä eka kerta kun mä kokeilen tämmöstäkin tehdä. Tää on mukava puoliaurinkoinen puolipilvinen aamu tässä. Toivottavasti kuulette jotain muu höpötyksestä. Tai en mä tiedä haluutteko te edes kuulla. Mä en oo nyt ihan varma, että onko mä menossa SPC aamupalalle. Se on nyt muuttanut tonne Gustavelundiin, mikä on Tuusulassa. Mut sitten mä muistin, että ai niin vittu, mulla on tämmönen kamera. Ja mä sitä ajattelin koittaa, että mä liimasin tää tähän mun kattoluukkuun kiinni tällä kaksipuolisella teipillä, mikä tässä nyt sattui tulee mukana. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä edes kokeilen sitä, että mulla ei oo mitään hajua, että miten tää auto kuuluu tai miten mä kuulun täältä tai kuin vitusti toi kuva tärisee, kun on hard racing, moottoritukikummit ja vaihteistotukikummit ja PC kova alusta ja kaikkea paskaa, mikä vaan haittaa sitä kuvaa. Ui vittu. Melkein ajoi lintu. Älä vitu homo tuu eteen siellä. Puhut puhelimestakin vielä, voi vittu. Siis eikö voi odottaa, että sä pääset sinne sun määränpäähän ennen kuin soitat jollekin. Tästä hommatkaa tämmönen ihan vitu äänekäs auto, niin ei oo mitään asiaa vastaa puhelimeen, kun ei sit kukaan kuulisi yhtään mitään. Tuo holosetti pitää ihan vitun hyvää ääntä. Onneksi mä en kuule itteeni kunnolla. Mä nyt oletan, että se aukeaa silloin, tai alkaa silloin 10. Niin sitten mulla on joku syy ajaa sinne, että mä näytän ihan vitun typerältä. Ainakaan ihan niin typerältä, miltä mä nyt näytän, kun mä vaan ajelen täällä ja puhun itekseen. Kuulosuojaimet päässä. Niin mulla on ollut tää kamera nyt yli kuukauden. Ja mä nyt vasta kokeilen tätä kunnolla. Sellainen niinku kunnolla. Ajossa. Liimattuna mun ajoneuvo on kiinni. Ja se on pysynyt. Terve. Tää näyttää mun paikalta. Kännykkä esiin. Mun pitää tehdä uukkari. Pitäisköhän mun tehdä se en mä sitä kyllä tässä rupea tekemään. Siisti jenkki. Joo! Mä menen sulle täältä. Mut vittu kattokaa nyt, tässä on tietoimaa 50. Sitten tulee 30 ja töyssymerkki. Mä hidastan tähän 30. Tässä on töyssy jossain.
Siellä on jopa tuttuja, yksin kappaleen. Pitäisikään mun nyt lähteä hakemaan sitä aamupalaa. Mä puoli tuntia istuskelin tuolla, että se riittänee. Nyt piti lähteä nätisti pois tuolta, koska viime kerralla ilmailumuseon pihalla, niin sieltä oli jouduttu siirtyyn tonne Kustavelundiin sen takia, kun joku Ferrari-jonnet oli leikkinyt siellä. Sieltä on huudattanut moottoreita ja sun muuta paskaa. Niin nyt pitää olla kiltisti sitten. Joo, ei. Täällä pitää ihan eturiviin parkkiin.